Me oltiin Hollolan keskiaikamarkkinoilla myymässä ja majoituttiin Enjoy Nature Resort Hollola Bed and Breakfast. Tämä Enjoy Nature Resort on toiminut aiemmin vanhainkotina. Tunnelma oli alusta lähtien kyllä tosi rauhallinen, mutta huomattiin sellainen, että kaikki kellot siellä oli eri ajassa 2 kerroksessa, missä me käytiin vähän tutkimassa ja ottamassa kuvia ja videokuvia. Tämä oli aika mielenkiintoinen ilmiö. Varsinkin, kun myös meidän huoneesta kuului säännöllisesti kummallista pauketta silloin, kun mä olin siellä yksin ja Amanda oli siellä keikalla Riihimäellä. Mä en löytänyt äänen lähdettä, enkä saanut sitä nauhalle, koska se tuli niin epäsäännöllisin väliajoin, että en ehtinyt kaivaa nauhuria. Me tehtiin täällä myös Spirit Box-sessio. Saatiinkin siitä jonkun verran vastauksia. Tiloissa on siis nykyisin majoitus. Se on remontoitu majoituskäyttöön, tämä entinen vanhainkoti. Vastapäätä tätä rakennusta on nuorisokoti. Tässä kerroksessa oli meidän huone ja täällä ei ehkä niinkään ollut paljon aktiviteettia lukuun ottamatta tätä lastenhuonetta. Silloin kun mä kävin täällä, niin sattuneesta syystä oikealla puolella, mitä en halunnut edes kuvata, tuntui koko ajan semmoinen läsnäolo. Ja katsokaa tätä telkkaria. Kun mä menin siitä ohi, se ei ollut päällä. Kun Amanda tuli noin 5 minuuttia mun jälkeen etsimään, että mihin mä oon mennyt, niin se oli mennyt päälle itekseen. Tämä video on kuvattu 12 jälkeen yöllä, kun siellä ei ollut enää ketään muita asukkaita hereillä, joten sain kuvata. Tämä osasto on ainoa, missä me ei tunnettu mitään raskasta tai negatiivista läsnäoloa tai energiaa ylipäätään. Saunaosasto oli kaikin puolin semmoinen niin rauhallinen ja mukava paikka. Me käytiin itse asiassa Amandan kanssa perjantaina saunomassa. Täältä saa varata tunnin saunomisaikoja varauskirjalla. Amanda on ottanut tämän kuvan minun jälkeeni. Itse en tosiaan huomioinut sitä, koska se ei ollut päällä, joten jotakin kummallista tuossa on tapahtunut. Onko teillä ollut vastaavia kokemuksia? Tämä oli myös aika jollain tavalla karmivaa omasta mielestä. Keskellä yötä siellä musiikki soi taustalla alakerrassa ja siellä oli tämmöinen TV, missä pyöri tämmöinen, ehkä omaan mieleen tulee joku tämmöinen pieni propagandamainos, että meillä on täällä oikein mukavaa ja kaikilla on hauskaa. Ja tässä vähän näkyy noita huoneita, miten ne on jaoteltu. Alhaalla oli osa ja sitten siellä ylhäällä osa, missä me oltiin. Mä kävelin tätä käytävää pitkin ja halusin tutkailla ylipäätään, kun tämä oli aika iso rakennus, että minkälainen layoutti täällä on ja kuinka paljon täällä on huoneita ja mitä kaikkea muuta täältä löytyy. Tämä huone herätti mussa kanssa vähän sellaista levotonta oloa. Ilmeisesti tämä on siis ihan televisiohuone, missä saa katsoa televisiota, kun huoneissa ei ollut. No sitten päästiin tähän itse asiaan. Eli siellä oli jätetty tämmöinen vanhainkodin ikään kuin museohuone
missä näkyy vähän, että minkälaista siellä on mahdollisesti silloin ollut, kun se on toiminut vanhainkotina. Ja vähän ohjeita ja niin kuin, ehkä työntekijöille semmoisia periaatteita, miten tämä vanhainkoti on toiminut. Oli myös vieraskirja siellä. Sitten sieltä löytyi erilaisia vanhoja esineitä, mitä siellä on ollut. Ja sitten kirsikkana kakun päällä siellä vessassa oli jonkun vanhat vaatteet. Vieraskirjaan ei kirjoitettu nimeä, olisi kyllä varmaan pitänyt. Unohdettiin se, kun meillä oli kiire markkinoille aina aamuisin. Sitten popcornikone. Siinä oli pieni puoti ja tästä alkoi sitten semmoinen niin kuin keittiötila, missä meille tarjoiltiin joka aamu aamupalaa. Siinä toimii myös semmoinen ravintola ja tässä siivessä alkoi tuntumaan siis todella vahvasti läsnäolo. Tämä tuntui ihan siltä, kun olisi ollut 2 eri maailmaa. Eli aamuisin, kun me käytiin täällä aamupalalla, niin tämä oli ihan kuin toinen paikka. Täysin. Mutta sitten yöaikaan mulla oli koko ajan sellainen olo, kun mä kävelin tuolla käytävillä, tutkin paikkoja ja videokuvasin, että mua seurataan. Että joku kulki mun mukana ja meillä oli sellainen olo, että siellä oli useampia. Meille tuli vahva tunne siitä meidän huoneesta, että se on jonkun vanhan mummon huone. Ja täällä alhaalla oli selkeästi sellainen tunne, että täällähän on ruuhkaa. Kattokaa, jos te näette noissa heijastuksissa, peileissä tai nurkissa jotakin sellaista, mitä mun silmät ei näe. Me ei voitu tehdä täällä alhaalla ääninauhuria tai spiritbox-sessiota ihan hiljaisuuden takia, joten se aspekti jäi meiltä ihan täysin. Ollaan pelkästään omien tuntemusten ja videoiden varassa. Sitten tultiin pelihuoneeseen. Tämä oli sellainen paikka, missä nousi karvat pystyyn. Olisi mielenkiintoista katsoa historiaa, että mikä huone tämä pelihuone on aikoinaan ollut. Koska tässä huoneessa oli kyllä tiivis energia kaikin puolin. Tämä ja lasten huone oli selkeästi semmoiset huoneet, missä on aktiviteettia. Sehän voi olla, että henkimaailmakin viihtyy tämmöisissä tiloissa. Ehkä ihan muutenkin, niin kuin me elävätkin. Tässä oli semmoinen yleinen oleskelutila. Täällä oli jokaisessa kerroksessa oli siis omat keittiöt, yhteistilakeittiöt, missä sai tehdä ruokaa. Ja sitten tänne oli rakennettu tämmöinen kuntosali vielä tähän yhteen huoneeseen. Ja sitten tosiaan tässä kerroksessa oli muun muassa puutarhurin huone. Ja sitten oli yksityishuone. Täällä pystyy siis itse pesemään pyykit ja kaikkea, että tämä on niin kuin sellainen paikka, missä varmasti voi myös pidemmän ajan matkalaiset viihtyä. No sitten mä olin saanut tämän mun kierroksen loppuun. Mä ihmettelin, että mikä ääni se oikein oli. Niin Amanda antoi mulle sydänkohtauksen lopuksi, että kiitos tästä. Kiitos videon katsomisesta. Nähdään taas ensi videolla.